Muinainen maailma, osa 2. Muinainen Egypti. Tänään luetaan pieni teksti muinaisesta Egyptistä ja tarkastellaan muutamia sanoja ja ilmauksia. Aloitetaan. Niilin rannoilla viljeltiin vehnää ja ohraa, pellavaa, hedelmiä ja kasviksia. Siellä kasvatettiin nautoja, lampaita ja vuohia. Joen merkitys oli egyptiläisille niin suuri, että kreikkalainen Herodotos sanoi Egyptiä Niilin lahjaksi. Joki toi asukkaille vettä omaan käyttöön ja peltojen kasteluun. Niili tulvi joka vuosi ja levitti veden mukana rannoille hedelmällistä maata, jota se oli kuljettanut pitkät matkat. Kuningas oli muinaisen Egyptin hallitsija. Häntä palvottiin Horus-jumalana. Noin vuonna 1554 ennen Kristusta kuningas sai tittelin faarao, joka tarkoittaa suurta taloa. Hänellä oli hallinnon johdossa ja veronkannossa apunaan 2 korkeaa virkamiestä, visiiriä. Virkamiehet johtivat myös tärkeimpiä ministeriöitä, valtion kassaa, kuninkaallista rakennuslaitosta, viljavarastojen ja karjan hallintoa ja ulkopolitiikkaa. Muinaisessa Egyptissä kaikki elämänalueet olivat viime kädessä faraon hallinnassa. Kuvassa näet sanojen perusmuodot. 2 ensimmäistä lausetta on paikkalauseita. Ensin kerrotaan, missä ja sitten mitä viljeltiin ja kasvatettiin. Nämä sanat ovat monikon partitiivissa. Verbit viljeltiin ja kasvatettiin ovat passiivin imperfektissä. Tulva tarkoittaa veden nousua yli normaalin tason. Joki tulvii, eli joen vesi nousee paljon tavallista korkeammalle. Tässä lauseessa verbit tulvia ja levittää ovat imperfektissä ja verbi kuljettaa on plusvanperfektissä. Se tarkoittaa, että ensin joki oli kuljettanut maata pitkät matkat ja vasta myöhemmin tulvi ja levitti tätä maata rannoille. Palvottiin on passiivin imperfekti verbistä palvoa, eli jumaloida, palvella ja kunnioittaa todella paljon. Huomaa, että tämä lyhenne luetaan ennen Kristusta tai ennen Kristuksen syntymää. Tämä luetaan jälkeen Kristuksen.
Virkamies on ihminen, joka on työssä valtion palveluksessa. Ilmaus viime kädessä tarkoittaa samaa kuin loppujen lopuksi, ihan lopussa. Mikä muu muinainen maailma kiinnostaa sinua? Ehdota meille, mistä voisimme tehdä kolmannen osan muinainen maailma-sarjaan. Opiskelun iloa!